pokerin turnaukseen berliiniläisessä luksushotellissa ja ryösti suuren summan rahaa. Täällä Suomessa uusi Wincapita-osakeyhtiö on aloittanut toimintansa. Yhtiö kertoo myyvänsä verkostolleen lisenssejä, joiden haltijoilla on mahdollisuus osallistua tuottoisan valuuttakaupan tekemiseen. Aiemmin toiminut sijoitusklubiksi itseään nimittänyt Wincapita paljastui jättimäiseksi verkostohuijaukseksi. Juttu on menossa syyttäjälle lähiaikoina. Tässä he nyt ovat, uuden Wincapita-osakeyhtiön hallitus. Toimittajille kerrottiin ylimalkaisesti, mitä uusi yhtiö tekee. Wincapita Oyn ensimmäinen tuote on kauppapaikka, jonka kautta asiakas voi hankkia itselleen automatisoitujen valuuttakaupankäyntijärjestelmien käyttöoikeuksia. Kyse on siis verkostomarkkinoinnista. Wincapitan palveluihin pääsee käsiksi lisenssin avulla ja sellaisen voi saada vain Wincapitalaisen kautta. Täsmälleen samalla ajatuksella toimi aiempikin sijoitusklubi Wincapita, jota poliisi tutkii suurimpana huijauksena koko Suomen historiassa. Miten siis tämä eroaa edeltäjästään? Haluamme ottaa etäisyyttä toimittajan esittämään vertaukseen. Tämän hiljattain perustetun osakeyhtiö Wincapitan toiminnasta ei tiedotustilaisuudessa juuri tietoa annettu, mutta se varmistui, että aiemmin toiminut, sittemmin pyramidihuijaukseksi paljastunut sijoitusklubi Wincapitan päätekijä Hannu Kailajärvi on mukana toiminnassa jonkinlaisen konsultin ominaisuudessa. Yhtiön johto tuntuu uskovan asiaansa. Varovaisesti arvioiden asiakaspotentiaalia on varsin paljon. Wincapitan johtajat kieltäytyivät kommentoimasta, olivatko he aiemman suurhuijaukseksi paljastuneen Wincapita-klubin jäseniä. Muihinkin oleellisiin kysymyksiin vastaus kuului näin. Ei kommentoi. Massiivinen Wincapita-pyramidihuijaus on menossa lähitulevaisuudessa syyttäjälle. Kyseinen huijaus onnistui imemään itseensä arviolta 100 miljoonaa euroa. Suomalaisten lasten pituus- ja painokäyrät on uusittu. Tutkijoiden mukaan lapset ovat nykyisin pidempiä ja kasvavat nopeammin. Sen sijaan lasten keskimääräinen paino on hieman alentunut aina noin 10 ikävuoteen saakka. Neuvoloissa tähän asti käytetyt käyrät perustuivat vuosina 1959-71 syntyneiden tietoihin.